tavoitteena. Siellä myös Seppälä Joni sanoi, että nyt voi olla sellainen juttu, että ruvetaan kohentamaan hommaa. Hienosti on juniorit kasvattanut koko viikonloppu vauhtiaan ja ei tässä ole enää selkeitä paikkoja oikein kellään. Julia Väntti teki kakkoserässä sellaisen ohituksen nelospaikalta, että isommatkaan pojat ei ole sellaisia nähnyt ja hyökkäsi kakkospaikalle, piti sitä puoli kierrosta sen jälkeen. Tultiin ohi, että heilahtaa, mutta Väntti teki hienon ohituksen. Nyt katsotaan, miten nuori Neitokainen. Hänellä on ollut koko viikonlopun ajan kaikkia pientä tilannetta siellä, mutta erittäin aggressiivinen nuori pieni Neitokainen. Nyt kun saadaan vielä hyvin tuo yläkerta kuntoon, niin hänestä kyllä veikkaan, että seuraa Formula 1 kuski, joka on nainen. Aika kovia lyön täältä selostaa kopista, mutta minä voin lyödä, minä olen mikrofoni, mä voin höpötellä täällä sitten ihan mitä vaan. Katsotaan, tästä lähdetään Cadet-luokka, viimeinen finaali, onko Heyman, Jami, se mies, joka pitää tänään voittaa. Julia lähtee jälleen hienosti, yrittää sitä samaa crossover-liikettä kakkoseksi, mutta nyt ei onnistu, nyt on pojat pitävät luukun kiinni. Nurmi, siihen Heymanin perään Juurikka kolmanneksi, tällä hetkellä Julia Väntti neljäntenä. Holappa siellä viidentenä, Seppälä kuudentena, eli nyt tämä sama juna, mikä on ollut koko tämän viikonlopun ajan, niin on jälleen ready to go. Ja nyt katsotaan, minkälainen marinoitu mies on Elias Nurmi vastaan Jami Heyman. Juurikka on mielenkiintoinen kaveri siinä, että nämä ensimmäiset kierrokset Joona Oskari Juurikka on yleensä aina tarkkaillut ja hakenut hyvää rytmiä siinä päälle. Ei ole antanut mitään Heymanille ja Nurmelle mitään etua ja tekee sitä samalla. Ja sitten kierroksella 6-7 yleensä Juurikka on ruvennut tekemään omia ratkaisuja, mutta juuri kun puhuin näin, niin heti kakkoskierroksella Juurikka ottaa tuo kakkospaikan itselleen, koska se on se sen hänen paikka, missä hän on tottunut tuossa olemaan ja kyttäilemään ja tarkkailemaan. Ja nyt katsotaan siinä jälleen Jami Heyman saa muutaman auton mittaa, kun siinä Nurmi ja Juurikka kamppailevat. Mutta nyt katsotaan, Nurmi on varmaan jälleen taas tietoinen tästä asiasta, että nyt on pakko pitää jälleen pää kylmänä, ajaa hyviä kierroksia. Tämä kolmikko lähtee karkaamaan. Julia Väntti tekee hyvää työtä tuolla myös. Yrittää saada Atte Holapan ja Seppälän hyvän hajuraan, että pääsee pelaamaan tuota nelospaikkaa itselleen. Mutta jos tässä kärkikolmikossa käy jotain, niin Julia Väntti, Holappa ja Seppälä ovat siellä kaverit, jotka sitten ovat sitten nappaamassa siinä palkintopalleja, joten tämä voi olla herkullinen päivä myös sinne Seppälän, Holappan ja Väntin taustajoukoille. Heyman tekee sitä, mitä hän on varmaan johtanut tällä viikonloppuna eniten kierroksia kaikista luokasta. Hänellä on myös jokaisen aika-ajon pohjat, alkuerien pohjat, paitsi yhden, missä Juurikka voitti, mutta siitä tuli penaltia niin, että loppupeleissä Hannu Hani Heyman voitti myös sen. Mutta nyt katsotaan. Tässä on niin taitavia kuljettajia, että Heymanin nostan tässä kyllä hattua hänelle. Hän on pystynyt dominoimaan tätä viikonloppua, mutta Juurikka vastaan Elias Nurmi. Jokainen näistä kolmikosta pystyy voittamaan. Nyt katsotaan. Kierros saadaan täyteen. Kolmas kierros. Ja näin Juurikka tekee siinä juuri kilpailun nopeimman kierrosajan itselleen. Ja nyt katsotaan, minkälainen taktiikka Juurikka on tähän leiponut. Ilmeisesti Juurikka pystyy kumminkin roikkumaan tuossa Heymanin perässä aika yllättävän helposti ja ei pääse Jami Heymani karkuun, vaikka kaikkensa yrittää. Tällä hetkellä Juurikka Joona Oskari on tämän radan nopein mies. Se on jännä, kun katsotaan näitä nuoria, kun nämä ovat vähän kevyempiä kavereita. Autotkin rajoitettu 14 tonniin. Mutta kierrosajat on ihan samaa periaatteessa kuin noilla isommillakin. Masters-luokassakin ajetaan samaa 5-2 rapiat päälle siellä. Eli 10-vuotiaat ajaa samaa vauhtia kuin 30-60 miehet. Niin erittäin
vain sellaisen sekunnin jää tuosta junior-ruokasta nämä kolmikko. Eli kovaa vauhtia menee tämä kadetti, vaikka puhutaan, että on tällainen junioriluokka, niin pienten lasten luokka, niin kyllä nämä aikamoista vauhtia menee. Ja niin menee Jurikko. Juurikka on siellä nyt jälleen, lähdetään viidennelle kierrokselle. Yleensä nämä ovat ne kierrokset, milloin Juurikka rupeaa pikkuhiljaa hakemaan sitä ohituspaikkoja. Ja nyt katsotaan, onko sama soppa jälleen reseptissä valmis. Ja näin! Näin se täällä selostamossa kyllä näkyy. Huomaatteko, tämä on haisteltu jo pitkään. Nämä on niitä Juurikan kierroksia. Juurikalla on oma mutka ja nyt on Juurikalla omat kierroksetkin. Eli hän ottaa juuri tällä kierroksella kärkipaikan haltuun. Jami Heiman lähtee heti haastamaan Juurikalta kärkipaikkaa pois siitä. Niin, ja nyt tullaan Juurikan mutkaan. Juurikan mutkaa tässä on menty monta kertaa ohi, mutta ei lähde nyt riskeeraamaan tätä kilpailua millään. Nimellä on kyllä... Kyllä on hermot kohillaan näillä junioreilla, eli juuri nämä 5, 6, 7 kierros, nämä ovat Juurikan kierroksia, saman tien nähdään, että niin se homma toimii. Julia Vänttikin on tiukassa puristuksessa, siellä Atte Holappa ottaa Julia tällä hetkellä kiinni kovaa. Onko Julia pienessä ongelmissa siellä, niin Julia joutuu vähän jo peittelemään, nyt katsotaan minkälaisen vauhdin Holapan Atte saa tuolta pää suoralle. Juurikka tulee jälleen ja ei lähde nytten haastamaan, Atte Holappa sitä vähän jo näyttää siellä. Etupuskuria, että täältä tullaan, mutta siinä oli jälleen Juurikan paikka ja ei muuta kauaa kestänyt, kun Jami Heiman otti omansa pois siitä niin ja heti jos joku vie Jami Heimanilta kärkipaikan pois, niin yleensä siinä ei kestä kuin 2-3 mutkaa tai ehkä kierros, niin Jami tunkee uudestaan autossa ykköseksi. Nurmi Elias, siellähän on kolmantena tarkkailee tilannetta koko ajan ja katsotaan mitä tässä käy. Nyt Juurikka ottaa jälleen taas hyvän linjan tähän, katsotaan lähteekö hän haastamaan tuohon oikealle kääntyvään lähtösuoran mutkaan, ei lähde. Mutta Julia Väntti on pulassa tällä hetkellä. Auto ei pysy nyt nuorella neitokaisella, rytmi on aivan kateissa. Ja onko se niin, että kilpailuviikonlopun rasitus rupeaa näkymään tässä tämän luokan kuopuksessa? 10-vuotias Julia. Atte Holappa on haistanut, että tämän mahdollisuuden ja nyt se kannattaa sitten käyttää tässä finaalissa. Juurikka vastaan Heiman. Nurmi, tämä kolmikko. Juurikka, Joona, Oskari, pamotti juuri kilpailun nopeamman kierrossa 52.517. Ja tekee sitä juurikkamaista nakerrustyötä tuossa Jami Heimanin takana. On muuten Heimanin Jamilla aika hyvä yläkerta kunnossa. Ei ole viikonlopun aikana virheitä tullut. Vaikka on koko viikonlopun ajanut sellainen 73 000 kierrosta tuossa ykköspaikalla. Muutama ehkä pieni lipsuminen, parikymppää sinne tänne, mutta ei ole kaveria. Ei ole kaveri itseluottamusta oikein pystynyt siinä horjuttamaan kukaan, mutta Juurikka nakertaa tässä finaalissa. Nurmi Elias alkaa heräilemään, pamautti siinä kilpailun nopeamman kierrosajan ja hänhän oli eilen kolmas. Onko tänään kolmas vai onko hän tänään ykkönen? Se nähdään muutaman kierroksen kuluttua. 8 kierrosta on ajettu ja finaalissa on 15 kierrosta. No niin, nyt on Atte Holappa ja Julia Vänti siellä rinnalla ottamassa nelospaikkaa itselleen yrittämässä ottaa haltuun. Ja Julialla on pieniä ongelmia siellä tällä hetkellä. Vähän on linjat hakusessa ja Holappa on tällä hetkellä siinä takana hiukan nopeampi. Juurikka lähtee sisään haastamaan kärkipaikkaa tuolla pitkällä oikealla ja ottaa sen itselleen. Ottaa sen sieltä itselleen väkisin. Heiman, nyt katsotaan yleensä. Heimanilla on kestänyt se 3-4 mutkaa vähintään kierros ottaa kärkipaikka takaisin, mutta onko nytten, kestääkö nytten Juurikalla TDK tuossa ensimmäisenä viedä tätä letkaa? Hänhän ei ole kierroksia tänä viikonloppuna paljon johtanut ja eikä johda nyttenkään, koska se 3 mutkaa riittää Heimanille. Heiman sanoo hei hei pojille jälleen ottaa omansa pois. Ai, mikä kamppailut näillä junioreilla siellä on tällä hetkellä.
pienet lapset yrittävät ottaa sen tämän finaalipaikan voiton. Ja nyt katsotaan, pystyykö Juurikka Joona Oskari viemään elämään omaa unelmaansa, voittamaan historiallisen X30 Challenge Finlandin ensimmäisen viikonlopun sunnuntai-finaalin. Se olisi meriitti, millä voisi mennä sitten vaikka loppupeleissä. Sitä kannattaa CV:nä käyttää pitkään sitten vaikka 20 vuoden päästä. Sillä pääsee sisään ihan mihin vaan. Mutta katsotaan, onko se kakkospaikka, kolmospaikka, nelospaikka, keskeytys vai ykkönen. Se nähdään muutaman kierroksen kuluttua, koska 10 kierrosta on ajettu, kohta 11. Ja 4 kivenkovaa kierrosta on vielä jäljessä. Hieno kolmikko joka puolella rataa. Väntti, Holappa ja Seppälä vastaa Juurikka Nurmi ja Heiman. Tiukkaa vääntöä on siellä. Nyt on Holapan paikka. Nyt katsotaan, miten Holappa ottaa tästä. Lähteekö sisään sinne haastamaan Juliaa? Ei lähde. Eikä lähde Juurikkakaan tällä hetkellä. Tilanne pysyy ennallaan. Kierrosajat menee niin, että Heiman Jami parantaa, tekee henkilökohtaisen parhaansa juuri äsken tuolla kierroksella. Ja nyt on Juurikka jälleen aivan perässä. Katsotaan, lähteekö haastamaan tässä sitten. Hän tietää, että hän on käynyt muutaman kerran edellä, missä se kannattaa se etupaikka ottaa, kun Heimani tulee joka tapauksessa aina jotenkin väkisin sieltä ohi. Siitä lähtee 12 kierrosta ajettu. Muutama hassu vielä jäljellä. Julia siellä omassa puserruksessaan. Hyvin pysyy maltisella nyt nämä paikat tässä näin. Ja näinkö kaverit kyttävät? Katsovat sinne tauluun, että muutama kierros on vielä jäljellä ja tehdään se isku sitten viimeisellä kierroksilla. Nurmi jää vähän, joo, saa vähän muutaman auton mitan Juurikka tuohon kaulaan, mutta se on yksi mutka, kun vähän lipeä, niin se on jälleen sama homma siinä biideissä. On kyllä tasasta tällä hetkellä. Nyt on Heiman ottanut pienen kaulan siihen Juurikkaan. Ja tuollainen pienikin kaula, niin se pitää, kaikki pitää osua kohdalleen. Nyt muuten Heimanilla kulkee. Nurmi jää vähän tällä hetkellä. On jäänyt 2-3 auton mittaan, mutta Juurikka pyristelee. Heiman yrittää tässä vaiheessa kilpailua katkaista Juurikkaan itseluottamuksia selkärangan ja pamauttaa siihen saman tien äärettömän kovan kierrosajan. Kilpailun nopein kierrosaika Heiman. Hän tietää, että nyt se on tehtävä. Nyt pannaan kaikki auki. Eilisen finaalivoittaja yrittää katkaista Juurikan itseluottamuksen tästä ja nyt katsotaan, miten Juurikka Joona Oskari pystyy vastaamaan, roikkuu ja raastaa väkisin. Sellainen, jos puhutaan lätkätermeissä, Juha Lindmäinen roikkuminen siinä tekee kavereille sellaista myyrän työtä, ei kanna periksi. Juurikka Heiman yritti ottaa Juurikasta karkuotteen siinä, niin Nurmikin tulee sieltä perässä muutama auton mitan perässä, mutta ei pääse Juurikasta eroon, ei sitten millään. Viimeinen kierros siellä lukee, last lap, näkee nämä juniorit tämän verkkokalvoillaan. Nyt katsotaan, minkälainen kisamies on Heiman, Juurikka, Nurmi. Viimeinen kierros, päät rattiin. Sitten lähdetään kotia kohti. Enää ei tarvitse kuin yksi kierros jaksaa. Juurikka lähtee tunkemaan. Viimeistä lähteekö haastamaan tässä mutkassa, ei lähde, jättääkö Juurikan corneriin tuonne takamutkille sen oman paikkansa ja kirjoittaa nimensä historiaan kirjoihin. Roikkuu Heimanin perässä, ai että siellä tulee pieni ero Heimaniin. Juurikka näkee tämän, ottaa kiinni täällä mutkassa, mutta on valitettavasti vähän liian kaukana, että pystyisi tähän Juurikan mutkaan yrittämään. Siitä oikea, vasen, rytmi pitää olla, Nurmi on pois tästä pelistä. Nurmi on tästä pelistä pois. Nyt katsotaan. Nyt on Juurikalla mahdollisuus. Aivan on perässä. Ulostulo pitää onnistua. Sellainen ylimalkainen sukellus. Nyt tekeekö Heiman virhe? Juurikka ottaa ulota hyvältä linjalta. Kerkeekö vierelle? Tulee. Ja koi kumpi ottaa molemmat. Hurraa siellä. Joo, taulu sanoo Juurikka Joona Oskari. Ja sitten, nyt en ole aivan varma, nyt pitää tarkistella, mutta molemmat hurraili. En tiedä, olihan trilleri. Jos saadaan taulukunto. Sieltä tulee vielä, ai. Julia Väntti nelospaikalta ja sieltäkö tulee Seppälä nappaa tästä sitten nelospaikan itselleen. Katsotaan, että kun saadaan taulukunta, täällä taulu kaikki sekoo täällä samaan aikaan, kun tämä on niin kuuma kamppailu. Huh, mitä kilpailua! En tiedä, trilleri, tuokaa äkkiä ne tulosteet tänne selostamoon, että onko Juurikka Heiman, onko Juurikka ottanut Heimanilta
Baltikan eilisen voiton itselleen. Taulu sanoi, että 0,0007 sekuntia Juurikka Joona Oskari tuota Heimania ja Jamia edellä. Eli mä en tiedä, transponderin paikka, jos on vähän edellä, niin se on siinä. Vanha kunno etupuskuri, herra jestas. Wow!